Tiistaina Espoossa Bluesin jalkoihin jäänyt Kalpa pyrkii takaisin voittojen tielle, kun Ässät asettuu vastaan Niiralamontun torstai-illassa. Porilaiset tuskailevat tiistain tappio-ottelussa IFK:ta vastaan viimeistelynsä kanssa, joten katseet kohdistuvat ensisijaisesti Steven Dixonin johtamaan kentälliseen, jossa laidoilla Jesse Joensuu ja Veli-Matti Savinainen. Kalpa on onnistunut voittamaan Ässät kotikaukalossaan viimeisen kahden kauden aikana vain kertaalleen. Alkutahdit soitellaan Kuopiossa porilaisten marssin tahtiin. Ässät pyörittää tasavajalla komeasti. Sean Heska syöttää napakasti maalin kulmalle ja Mika Niemi sivaltaa limpun ohi kalpavahti Mikko Koskisen. Digitaalit pysähtyvät aikaan 10.05, kun 24-vuotias porilainen saa tuulettaa kauden toista osumaansa. Jyri Marttisille avausmaaliin myös syöttöpiste. Näistä numeroista mennään myös toiseen erään. Ensimmäistä erää hallinnut tässä tiskee lisää löylyä toisessa erässä. Steven Dixon sutii luukulta ohi, mutta tästä kiekko Jesse Joensuulle, joka rokottaa patapaidat varmasti 2-0 johtoon. Kellossa tasan 29 minuuttia ja Joensuulle kauden kolmas maali ja pisteputki jatkuu 3 ottelun mittaiseksi. Dixonin lisäksi Veli-Matti Savinaiselle syöttöpiste. 2 minuuttia ja 10 sekuntia edellisestä kuopiolaisten ilta synkistyy entisestään. Mika Niemi punnertaa kahden kalpapakin välistä maalille ja uittaa tasapaino horjuenkin kiekon vielä Koskisen puikoista sisään. Kelpo työnäyte hyvää kauden alkua pelaavalta Niemeltä illan toisen maalin muodossa. Maaleja hyökkäjällä nyt saman verran kasassa kuin viime kaudella 55 ottelussa. Toisen erän loppu tuo Kalpan vahvasti peliin mukaan. Sami Lähteenmäki katsoo jäähypenkiltä, kun Tommi Miettinen pommittaa Jukka Hentusen syötöstä kiekon ohi voimattoman S-vahti Antti Raannan. Kellot näyttävät aikaa 37.19 ja Miettisen kauden ensimmäiseen maaliin Hentusen lisäksi syöttöpiste Antti Kerälälle. Vain 13 sekuntia kavennuksesta ja S-pakki Miko Malkamäki ei saa Juuso Riikolaa kuriin. Komea syöttö maalille, josta Jyri Junnila pamauttaa kuopiolaiset maalin päähän. 6 maalia viime kaudella Kalpalle iskeneelle Junnilalle, näin kauden avausmaali ja mielenkiintoiset asetelmat kolmanteen erään lähdettäessä. Kalpa jatkaa siitä, mihin toisessa erässä jäi. Jesse Joensuu kakkonen maksaa Ässille johtoaseman. Adam Majour tykittää viivalta lukemat tasan 3-3. Kolmas erä ehtii rullata vajaat 3 minuuttia, kun ruotsalainen saa tuulettaa kauden toista maaliaan. Antti Kerälälle ylivoima osumaan illan toinen syöttömerkintä. Kuopiossa ratkaisuun tarvitaan lopulta jatkoaika. 46 sekuntia riittää porilaisille, kun Mika Niemi vapauttaa Jesse Joensuun nokikkaan Antti Raannan kanssa. Joensuun ratkaisu on rautainen ja kauden toinen kahden maalin iltapuhde päättää ottelun Ässien 4-3 voittoon. Makea paluu tiistain niukan tappion jälkeen jälleen voittojen tielle porilaisnäkökulmasta.